kenen peli kentällä taas kulkee. No niin, hyvää iltaa kaikki. Minä olen Tapio Leskinen ja Pallokerho 37 ry:n puheenjohtaja. Ja toivotan teidät kaikki tervetulleeksi tähän tiedotustilaisuuteen. Meillä on tässä hieno tilaisuus julkistaa yhteistyösopimus PaVen ja Pallokerho 37 välillä. Meidän kaikkien tavoitteena on saada vietyä jalkapallotoimintaa eteenpäin täällä Ylä-Savossa. Ja sen takia me nähtiinkin tarpeelliseksi ja molempia hyödyttäväksi ratkaisuksi yhdistää voimavarat. Ja ollaan tässä allekirjoitettu varmi sopimus, jonka mukaan sitten sekä PaVen että meidän pelaajat voi tarvittaessa aina sitten pelata toisten joukkueessa. Ja ainakin tässä nyt puheenvuoron seuraavaksi niin PaVen edustajalle. Ole hyvä. Vähän kauempaa kannattaa puhua. Joo. Kiitos, Tapio Leskinen. Ja minä olen Laitisen Samuli ja PaVen puheenjohtaja. Ja toivotan puolestani myös ja PaVen ry:n puolesta tervetuloa kaikki tähän tiedotustilaisuuteen. Ja kuten Tapio tuossa jo mainitsi äsken, niin iisalmelaisen jalkapalloilun edistämiseksi tämä farmisopimusta nyt on tehty. Ja nimenomaan taustalla se, että molempia hyödyttävä sopimus on ja nimenomaan eteenpäin mennään yhteisen hyvään asialla, niin kuin urheilu ja liikunta on. Ja meillä oli aiemmin farmisopimus vuonna 2001 PK:n kanssa ja siinä mielessä nyt historiallinen tilanne, että päästään kehittämään jalkapalloa eteenpäin tässä ajassa. Kiitos. Luovutan puheenvuoron Röntysen Tommille, hallituksen edustajalle, jos haluat sanoa muutaman sanan. No, tuossa ne pääkohdat varmasti tulikin, että ei. Minun osalta on Röntysen Tommi, on siis on PaVen hallituksen jäsen ja edustusjoukkueen joukkuejohtaja. Ja tuossa Samuli kertoikin ne pääkohdat, mitä pohjalta on lähdetty tähän yhteistyöhön. Niin, eipä mulla sen enempätä siihen tämän osalta on sanottava, että jos tulee sitten kysymyksiä, että niin voi vastata. Joo, ja minä olen Marja Lipponen, PK:n sihteeri ja varmaankin ainut tämän pöydän äärelle, joka on ollut myös silloin mukana toiminnassa, kun tätä farmisopimusta harjoiteltiin. Pallokerho teki silloin vuonna 2001. Kolmivuotisen yhteistyösopimuksen ja se sitten purkautui ensimmäisen 2002 vuoden jälkeen. Minusta tämä nyt tällä hetkellä on jalkapallon voitto. Tarpeeksi pitkään on seuran toiminnassa mukaan, niin näki tämänkin hetken. Että voin itse henkilökohtaisesti kertoa, että helppoa ei se yhteistyö varmaan ole alkuaikoina ollut. Itse olen työläisperheen lapsi, joka pelasi jalkapalloa Pallokerhon riveissä 70-luvun alussa ja tiedän, että jos silloisella Iisalmen palloveikoilla olisi ollut tyttöjalkapalloilua, niin Marja Lipponen ei tässä tilaisuudessa sanoisi nyt, että kerran pallokerholainen, aina pallokerholainen. Isäni ohjasi meitä hyvin voimakkaasti lapsia harrastuksen pariin. Molemmat veljeni edustivat silloisia palloveikkoja. Mutta on tosi hienoa, että nyt pystytään, että meillä on yhteistyö. Kaikki tietää, että mutkia on ollut matkassa ja eka kerralla harjoiteltiin, mutta nyt toivottavasti saadaan tämä luistamaan. Että tämä on kaksivuotinen sopimus, jota tarkkailen sitten syksyllä uudelleen. Ja katsotaan, että miten on mennyt. Tällä erää näin, että voin sitten vastata, että annan puheenvuoron meidän edustusjoukkueen valmentajalle Lasse Vorhasen. Joo, eli Vorhasen Lasse, Pallokerhon edustusjoukkueen valmentaja ja minun kannalta katsottuna tietenkin niin erinomainen ratkaisu, että samassa kaupungissa nyt on,
on meillä farmiseuroja tai yhteistyöseuroja. Kuten viime kaudella osoitti, niin meillä pikkusen vajaa renki on ja oli, että välillä oli tiukka kokoonpanon kanssa, ja nyt tämä sitten mahdollistaa sen, että pystyy vähän ehkä laajempi joukkue meillä olemaan ja sitten pystytään molemmissa joukkueissa käyttämään näitä pelaajia, niin sillä kannalta optimaali tilanne, että peliaikaa sitten on luvassa enemmän. Sitten onko kysymyksiä? Savosnoma Kimmo Turpeinen, voisi kysyä sen verran, että kummanko seuraa aloittaa tämä toiminta lähti liikkeelle? No kyllä Marja Lipponen oli se henkilö, joka soitti Samuelille ensimmäisenä tästä asiasta. Ja sitten muutama neuvottelu käytiin ja nyt ollaan tässä pisteessä. Näin se kyllä oli jo. Lipposen Marja soitti tosiaan minulle ja lähdettiin hiomaan ja myös sitten niin kuin nimenomaan yhdistämään näitä voimia jalkapallon osalta. Ja mitä minä itse ajattelisin tosiaan, niin niitä harrastajia sekä toimijoita kaivataan yhä enemmän tähän mihin tahansa urheilun nykypäivänä. Ja myös sitten niitä edustuksen pelaajia, niitä tarvitaan. Ja Iisalmen kokoisessa kaupungissa niitä on sen verran kuitenkin, että on päästy pelaamaan kahdessakin joukkueessa, että nyt sitten jatkossa farmisopimuksen kautta päästetään vielä laajemmin niin kuin hyödyntämään tätä puolta. Ja myös sitten niin kuin löytämään niitä uusia helmiä sieltä joukosta, jotka sitten haluavat lähteä eteenpäin kehittämään itsessä jalkapalloa. Radio Sandel sitten kysyy, mitä tämä käytännössä tarkoittaa pelaajamäärissä, että minkälaisia pelaajamääriä on tarkoitus vaihdella? Lars. No, sehän katsotaan tilanteen mukaan molempien joukkojen osalta. Pystytään katsomaan sitten, minkälainen on loukkaantumistilanne, minkälainen on muu pelaajatilanne. Ja sitten totta kai sillä tavalla mennään, että molempia hyödyttää. Ja katsotaan sitten, mitenkä sitten tuosta etenee, mutta yhdessä sovitaan ja katsotaan sitten, miten lähdetään liikenteessä. Montako se taitaa olla 3-5 pelaajaa, kun sitä pystyy farmin puitteissa pelaamaan ja katsotaan, mitenkä edetään. Samuli Laitinen. Ja tosiaan 1-3 pelaajaa kuuluu tähän farmin piiriin ja joka tapauksessa sitten valmennusryhmä ja valmentajat on tässä päättävässä asemassa sitten tekemään tätä farmisopimuksen mukaista pelaajavaihtoa tulevalla kaudella. Ja Marja Lipponen. Joo, farmisopimus on näin, että 3 aikuisikäistä pelaajaa pystyy olemaan kerralla ottelussa. Junioreita ei lasketa eikä ikämiehiä, jotka eivät varmaan todennäköisesti tässä kuviossa olen mukana ja 6. päivänä pallokerron edustusjoukkuessa pelaava täysikäinen tai aikuispelaaja voi pelata 6. päivänä paveissa ja sieltä tulla seuraavana päivänä voidaan sitten tulla alhaalta ylöspäin. Että nämä on ne säännöt, mitkä sen sanelee. Ja jos puoliottelua on pelannut, niin sitten voi jo pelata seuraavana päivänä. Onko vielä kysymyksiä? Mitä tämä käytännössä, Radio Sandille jos kysyy, niin mitä tämä käytännössä tarkoittaa isommaiselle jalkapallolle, minkälaisia askeleita otetaan nyt eteenpäin? Topi Oleski. No, jos ajatellaan ihan tämä koko kaari, ikäkaari tästä junioreista nyt tänne edustajoukkojen pelaajiin, niin ainakin minusta tuntuu nyt, että meillä on todella hyvä tilanne. Kupsin kanssa me tehtiin sopimus näiden junioreiden osalta ja heidän näiden kehittyneempien juniorien osalta on tämä kehittymisen mahdollisuuspolku niin kuin
selkeästi sovittu ja heille avautuu uusia mahdollisuuksia. Mutta nyt sitten saatiin myöskin näiden edustusjoukkojen osalta. Että viime vuonna meillä oli Kiukon kanssa etänyt oikein hyvin lähteä. Oli tiettyjä ongelmia siinä, että etäisyys varmaan teki se Kiuru edelle, että ei tämä meidän reservitoiminta onnistunut siellä niin kuin me toivottiin. Mutta mä ajattelin, että nyt tämän Paven kanssa me ollaan tässä samassa kaupungissa ja ollaan tuttuja toisillemme ja pelaajat on tuttuja ja asiat tulee hoidettua hyvin tässä. Niin kyllä mä uskon, että tämä on semmoinen iso edistysaskel, joka hyödyttää meitä kaikkia. Voiko Maria tästä jatkaa? Joo, minä olen ihan samaa mieltä ja kyllä tällä minä ainakin itse katson pitemmälle, että ei pallokerho ole jämähtänyt kolmoseen, että kyllä me haluamme sieltä nousta ja sen jälkeen toivotaan tietysti, että farmiseura tulee perässä ja silloinhan me luodaan niin kuin hyvät edellytykset kehittää iisalmelaista jalkapalloa ja minä myös näen tässä sen puolen, että meidän B-juniori-ikäiset, jotka eivät halua tavoitella heti meidän edustusjoukkueen, jotka kykene edustusjoukkueen pelaajaksi, niin heillä on mahdollisuus Farmin kautta vielä kasvaa sitten kovemman luokan pelimieheksi, että eikä tarvitse lopettaa sitä pelaamista siihen, että ei kaupungista löyty sitten toista seuraa. Että kyllä mä ainakin tähän uskon nyt voimakkaasti ja tämä on jalkapallon voitto kaikilla mittareilla mitattuna. Samuli Laitinen, Paven puheenjohtajana. Että totta kai nelosta lähdetään pelaamaan ja tietysti sitä kautta tavoitellaan mahdollisimman hyvällä tuloksella eteenpäin ja tietysti kehittyä siinä mielessä myös seurajoukkueena edustuksen osalta tulevaisuudessa ja totta kai myös kehittyä kaikin puolin eteenpäin jalkapallossa, koko lajin parissa. Ja tuo joukkuejohtaja Tommi Röntynen voisi sanoa tulevasta kaudesta jonkun sanan. Joo, no Papehan lähtee nyt toista vuotta peräkkäin neloseen pelaamaan. Ja meillä on semmoinen 15 pelaajan sopimustilanne tällä hetkellä ja sitten on muutamia pelaajia, joilla vielä ei ole varmuutta sitten ensi kesän osalta, mutta mukana on kuitenkin treeniringissä ollut. Ja se viime vuonna ottiin kolmansia siinä nyt pitkästä aikaa ensimmäinen kausi nelosessa. Ja se nyt tietysti aina nähdään, että mihinkä se muotoutuu tuo sarjan taso. Muista joukkoista ei aina tiedä elää paljonkin aina kausin välillä, mutta kyllähän siinä tähdätään mahdollisimman korkealle, että kuitenkin tavoitteellista toimintaa on ollut aina ja yritetään silleen, että on noussut johteesta Pavenkin osalta tämä toiminta ja se on niin kuin, varmasti tukee tämä sopimus sitä, että taas omalta osalta. Onko vielä kysymyksiä? Jani Hanke, tämä oli sinun sanoa, mutta mikä Speikolla on tällä hetkellä tilanne? Pelaajien suhteen, oliko? No joo, eli Lasse Vuoronen, Speikon valmentaja ja sopimustilannehan tällä hetkellä, että parisen kymmentä sopimusta on, että kolme maalivahtia ja 17 kenttäpelaajaa ja vielä siellä muutamia sopimuksia toivon mukaan tehdään ja niin kuin viime kanssa osoitti, niin kolmonen on kuitenkin semmoinen sarja, että töissä pitää noiden ihmisten käydä, niin välillä on porukkaa poissa aika paljonkin ja se aiheuttaa sitten kokoonpanojen suhteen pieniä ongelmia, että sen takia mahdollisimman laaja renki pitäisi saada, ettei sitten käy semmoista viime käyvän tapasta tilannetta, että lähdetään 11 reissuun, niin se ei ole oikein hyvä. Että. Mutta positiivisella mielellä nyt tässä on pikkusen aikaa harjoiteltu ja ihan hyvää meininkiä. Ja kohta alkaa pelit, niin päästään itse asiaan.